Itä-Helsingissä sijaitsevassa paperittomien päiväkeskuksessa oli maanantaina puolilta päivin hiljaista. Somaliasta kotoisin oleva Yasin Omer Nur on yksi Suomeen vuonna 2000. Bariga Helsinki waxaa ku yaala goobta ay isugu yimaadeen dadka sharci darrada ah. Yasin oo ah dadkii yimid horaantii 2015 ayaa waxa uu ku nool yahay dalka Finland qaas ahaan caasimadeeda asagoo markaasi 15 yimid dalka iminkana weli aan wax sharci ah aan haysan waatan ayada oo afka Finniska ah. Lainen 4 tai 5 vuotta ja mä oon kaupalla. Mä opiskelen merkonomi. Yleensä kun turvapaikanhakija saa kielten päätöksestä, ei toimi tuo lupaa, mutta se on vaikea asua Suomessa tai elämässä, koska en voi tehdä töitä ja vastaanottokeskuksen palvelu lakkaa. Waddanka Finland waxaa ku nool in ka badan 3,000 oo ajaanib ah oo aanan wax sharci ah haysan kuwaasoo yimid horaantii 2016. Ovat joko edelleen turvapaikkajärjestelmässä tai saaneet lainvoimaisen kielteisen päätöksen. Sisäministeriö on nyt selvittänyt, voitaisiinko näiden niin sanottujen paperittomien ihmisten oleskelu laillistaa. Meillä olisi ennalta määritelty joukko. Toteaisimme esimerkiksi sen, että jonkun tietyn määräajan aikana tämä joukko voisi hakea itselleen tällaista laillistamislupaa. Ettekö näe, että tässä olisi vaarana, että koko turvapaikkajärjestelmä romuttuisi, jos kielteisellä päätöksellä ei olisikaan enää mitään merkitystä? Täytyy muistaa, että edelleenkin meidän ensisijainen keino vastata tähän ilman oleskelulupaa Suomessa olevien tilanteeseen on se, että he palaavat lähtömaihinsa. Se periaate ei poistu minnekään. Valitettavasti nämä paluut eivät toimi tällä hetkellä niin hyvin kuin me viranomaisina toivoisimme, koska loppujen lopuksi kysymys on sekä yhteiskunnan että yksilön kannalta siitä, että yhteiskunta tietää, ketä meillä täällä Suomessa on, ketä meillä asuu. Ja sitten taas yksilön osalta niin vuosikausia jatkuva epävarmuus on kohtuuton tilanne, ottaen huomioon erityisesti sen, että noiden 3,000 joukossa on 10% lapsiperheitä. Miksi et ole halunnut lähteä takaisin Somaliaan? Somalia vielä sisällissota. Jos mä valitsen, mihin asuu, jos ilman papereita ja sisällissota, mä valitsen ilman papereita.